Elikkä tota, tässä on kaksi ajokonesimulaattoreita. Tämä alkaa olla vähän historiaa. Tämä on hieman kallis rakentaa ja ostaa, kun tota, tässä on aito metsäkone penkki ja ohjaamisto. Ja rakennettuna tämmöiseen erilliseen runkoon. Ja tuota, nykyisin tämä sama asia hoidetaan tällä. Eli siihen tulee vaan pelkästään nämä kahvat. Pari noita simulaattorin boksia ja näyttö. Puita täällä metsässä. Ja... niin joo, paljon vaikutus. Thank you.